So, thank you very much for the invitation. Kiitoksia I would like to tästä show you what we have kutsusta. investigated in Minä Germany haluaisin osoittaa in tässä order to tuoda esille sen, improve mitä me olemme the tutkineet siellä treatment Saksassa. and the outcome for the Ja patient with että that voisimme tuoda disease. esille myöskin niitä tuloksia, mitä meidän So, potilaiden osalta on the ollut. major issue Ja of my pääasia presentation is the tässä minun introduction of esittelykseni, this medication, kun minä esittelen tätä Bendamustine, lääkettä, and I would like to tell you why we have jonka nimi on selected this Bendamustine. for a new research. Ja minä haluaisin This kertoa, is miksi a olen valinnut standard tämän uutta as the tutkimusta world varten. is treating that disease. Ja, So ja usually tällä tavalla if the tätä patient is sairautta asymptomatic hoidetaan. and has very small disease burden, we will wait and see, so we will observe the patient. When the tässä tapauksessa patient tätä has more kohdistetaan disease and tavallaan has tätä symptoms, we tutkimusta start tällaiseen with the pieneen treatment, osaan tätä, and then we tätä always syöpäasiaa. combine chemotherapy Ja tällä and tavalla the yhdistetään immunotherapy, which kemoterapiaa. already was introduced, called rituximab. And after the patient has responded to that jälkeen, treatment, kun we potilas on add some vastannut tuon consolidation, hoitoon, which is 2-year rituximab maintenance. niin And tämmöisen tietyn also for kontrolliajan lymphoma disease, parissa one can use myötä, joka stem on cell 2 or vuotta. bone marrow transplantation, Niin but tässä on we kyse have tästä learned in kantasolusta the ja last 10 years tällaisten that this stem cell luuydinsiirroista. transplantation, the most aggressive treatment, Ja has no role in the treatment of patients with indolent lymphomas. So the world today believes no relevant role for such an aggressive treatment. Ja tässä tapauksessa So the uskotaan, että question tässä is, ei what ole is niin the kuin best mitään relevanttia chemotherapy tämän hyvin which can be aggressiivisen hoidon kanssa. combined with the antibody rituximab, which is at the present time always Ja being given. tällä hetkellä But the big question joka is, hetki which tai joka kerta chemotherapy? annetaan. So Ja suuri here kysymys tämän this kemoterapian suhteen on, slide reflects that this ja tämä question was myöskin tällä discussed tavalla in the vähän last heijastaa decades sitä, in all että tätä on keskusteltu international tästä meetings. asiasta And viimeisten we vuosikymmenien have aikana. the choice of Ja this meillä on chemotherapy called CHOP. And then this is meillä a on little bit olemassa the tämä same CHOP. like this, but you see one letter less. That Ja means te that there's only näette 3 tuon toisen, medications. jossa And on then yksi it's a kirjain poly vähemmän. chemotherapy comprised CHOP of ja 4 CHOP R medications. viittaa And then we niihin. have this fludarabine or this MCP, Sitten another fludarabine polychemotherapy. So this tai was fludarabine all tai given, FCM. and in America, Ja United States Amerikassa, of America, they have looked Yhdysvalloissa, into a large patient cohort of 3,000 patients. Niin, What was the most often used treatment? niin he And here you tekivät see ikään it kuin was tällaisen this kokeen siinä tai chemotherapy testasivat with sitä 4 3000 chemotherapy henkilön compounds parissa together with ja rituximab. ottivat selville, This että was mitä even eniten niin kuin 55% käytettiin tällaisessa of hoidossa. the, chances. So therefore we can Ja say sen takia yes, me CHOP was voimme the sanoa, että standard treatment CHOP oli to be se combined with perushoitomuoto rituximab. ja However, siihen yhdistyy CHOP didoxima. comprises of 4 chemotherapy agents. Ja tämä And muodostuu also everybody 4 can easily eri ainesosasta. understand when you give 4 chemotherapies, you have a lot of potential side effects. You Ja have to silloin pay on myöskin attention to. mahdollisia paljon That tämmöisiä does not mahdollisia mean sivuvaikutuksia. that it always happens, but all doctors know this Kaikki could lääkärit be tietävät, että potential tämä, side effects. tässä have to hoitomuodossa pay tai attention when we tämän treat hoidon kohdalla patients voisi with that esiintyä tällaisia treatment. mahdollisia So in sivuvaikutuksia. particular, cardiotoxicity is maybe a Mutta slow tuo and a low cardiotoxicity risk, tuossa, but it is definitely siinä on vähän a risk riskiä, for the patient. mutta So maybe kuitenkin se 2, edustaa 3, tietynlaista 4 years riskiä tämän later, potilaan after that kohdalla. treatment, he maybe get some heart problems Ja because saattaa olla, this että tämän chemotherapy has a risk hoidon for jälkeen it. hän saa jotain In sydänongelmia most tai sellaisia. circumstances it does not happen, but Useimmissa maybe tapauksissa 10% näin ei it's tapahdu, going to happen. mutta jossain Also, tapauksissa this näin voi compound here tapahtua. makes some neurotoxicity. Patients do not feel all sensitivity at the fingertips or Ja the se myöskin toes. aiheuttaa This tällaista, also että vähän niin kuin happens tunto quite häviää often. sormenpäistä ja And näin what päin of pois. course Tällaista voi olla happens myöskin with the whole, seurauksena combination is tässä that we neurotoxitin have a kohdalla. lot of hematotoxicity. That means that the blood counts become worse.
Ja induced by the veriarvo chemotherapy. tavallaan This is heikkenee, going tarkoittaa to recover, hemotoxicity. but always you have a phase with a higher risk for infections. Mutta aina on olemassa vaara, että tulee suurempi vaara saada näitä tulehduksia. Side effect is that they are going to lose their hairs. They have Ja a total tässä on todennäköisin after the myöskin treatment, sivuoire se, which että is the very hiuksia typical häviää side päästä. effect everybody knows due to chemotherapy. Ja nämä on niissä sellaisia sivuvaikutuksia, jotka ovat monille ihmisille tuttuja, mitä tulee kemoterapian hoitoihin. Mutta kuten teille selvitin, meidän täytyy myöskin panna merkille mahdolliset sivuvaikutukset. Nyt haluaisin tuoda teille esille näitä tutkimustuloksia, eli Bendamustine sekä rituximab vastaan CHOP plus rituximab ensimmäisen asteen hoitona näille potilaille, joilla on indolent ja tällaisia tämän tyyppisiä lymfoomia, eli immunosyöpiä. And that means the highest evidence grade in order to maybe change the paradigm or change the standard of care. This only can be done if you make a randomized trial. Ja tällä tavalla pystytään vaan tällä satunnaisella kokeella saadaan tavallaan esille näitä tuloksia ja pystytään niin kuin päättelemään näitä asioita. Ja tämän tutkimuksen tuloksena on hiljattain tuotu esille, joka tuotiin tämmöisessä suuressa syöpäalan kokouksessa USAssa. So this was a multi-center trial in Germany. 81 centers in Germany participated. Ja tähän osallistui 81 tällaista syövän tutkimuskeskusta Saksassa ja 2003 ja 2008 vuosien välillä tätä harjoitettiin. Ja tähän kutsuttiin 149 potilasta 2003-2008 elokuun välillä. Ja aikaisempi tieto tuotiin esille ASH:ssa 2009. Ja tämmöinen seuranta-aika oli sitten 45 kuukautta. Ja päivitetty analyysi, jossa tämmöinen ajankohtainen, tai jossa oli tavallaan tällainen tietty aikaraja, oli tuo 2011 vuoden loppupuolella oleva ajankohta. Computer who is doing the randomization, 50% you either get the standard. Ja sitten tietokone huolehtii tästä tällaisesta satunnaisvaraisesta, niin kuin tässä asiassa, näistä määrityksistä. Ja tuossa on Bendamustine rituximab ylällä ja alhaalla on sitten tuo CHOP rituximab. Ja sitten tuossa on noita määriä, mitä on annettu tätä kyseistä lääkitystä sekä ylällä että tuossa alalla. And we included the typical indolent lymphoma disease groups here, as shown ja here. Tähän myöskin otettiin nämä tyyppiset tällaiset lymfoomaryhmät, jonkinlaiset lymfoomaryhmät mukaan tähän tutkimukseen. Ja ensisijainen niin kuin tarkoitus, tai niin kuin, mitä siinä haettiin, oli se, että todistettaisiin, että PR versus CHOP-R niin ei olisi heikompi ja että vähentymistä ei tapahtuisi kuin 10% silloin kun on kyseessä tällainen henkiin jääminen 3 vuoden jälkeen, samalla kun osoitetaan, että tämmöinen kestäväisyys ja alempi myrkkyprofiili tavallaan on kyseessä. Ja toissijainen objektiivi, jota verrataan, oli, että reagointiaika seuraavaan hoitoon ja hengessä selviämismäärä, akuutit ja myöhäisemmät myrkkymäärät tavallaan, ja sitten tällaiset tartuntasairauksiin liittyvät komplikaatiot ja tällainen kantasolu mobilisaatiokapasiteetti nuoremmissa potilaissa.
and it was a big secret what happened behind the Iron Curtain. Ja aikaisemmin oli niin kuin sillä tavalla, että Länsi- ja Itä-Saksan osalta niin se oli hyvin suurta salaisuutta, mitä siellä itäpuolella tapahtui, koska ihmiset eivät jutelleet toinen toistensa kanssa näistä asioista. Ja Itä-Saksassa olevat kollegat aina kertovat meille, että tässä on kyseessä semmoinen erinomainen hoitopaikka. We were a little bit skeptical, mutta meillä esiintyi vähän tämmöistä epäilyä tässä lännen puolella ennen tuota rajan aukeamista. Se ei ollut poliittisesti oikea ajatella sillä tavalla, mutta itse asiassa joten sillä aikaa me aloimme käyttämään. Me hämmästyimme, että nämä potilaat kestivät sitä paremmin. Eikä ollut tarpeeksi todisteita. Ja tällä tavalla me aloitimme tekemään tätä tutkimusta. Mutta me huomasimme, että ikään kuin tämä myrkkyjen määrä ja oli paljon alhaisempi. So it, for example, does mean that patients don't have any hair loss, have a lower risk for infection, and no risk for cardiotoxicity, eikä heillä ole mitään sellaisia tavallaan sydänmyrkytykselle. Ja tällä tavalla tämän tutkimustarkoituksena oli osoittaa sitä, että tämä myrkkypitoisuus on paljon alhaisempi. Ja tämä tulisi olemaan hyvin selvä askel eteenpäin. Mutta tässä tapauksessa näitä sivuvaikutuksia on paljon vähemmän. Ja kun me aloitimme tutkimuksia sitten, kun me satunnaistimme sitä 4000 potilaaseen the typical patient age is 60-64 years, so it's typically not a disease for the very young patient, but the patients who are in the age of 60. And we included these disease types, and then you see here the results. And what we expected, yes, toxicity was much lower. This is hematological side effect, and that means that after chemotherapy, the leukocytes going down, that is a normal side effect. But as you can imagine, they can go very down or only a little bit, and they can last very long, so you have a longer period for a higher risk of infection. Joten teillä on sitten pidempi aika siinä saada tällaisia tai korkeampi riski saada näitä infektioita. So this was the difference. 38% of all treatment cycles after CHOP-R were associated with a higher risk of side effects. Niin tässä oli mahdollisuus saada tällainen korkeampi riski saada näitä sivuvaikutuksia. Ja tätä tapahtui vain 12,1% tämän Bendamustine tuon kohdalla, mitä hän sanoi. PR on tuo lyhenne tuossa. That is a growth factor for white blood cells. So if the white blood cells go down after CHOP and we fear the risk of infection, we give growth factor. Other growth factor, which is the most known in the world, is erythropoietin, which all cyclists in the Tour de France are using. And this is a growth factor for the white blood cells. This is very effective but very expensive. So suddenly the treatment, which is planned like PR or CHOP-R, becomes very expensive because in addition you are using growth factor, which is the most expensive thing. So here you see 20% of all treatment cycles were treated with additional growth factor because it was so toxic. And here only 4%. So indeed a very big difference between the two treatments. Tässä on hyvin suuri ero näiden kahden hoidon välillä. Ja tässä nähdään potilaita koskevat prosenttimäärät, jotka ovat kokeneet näitä sivuvaikutuksia. Ja tämä, mikä on tässä punaisella, on neutrophils, missä on niin kuin kaikista
eniten näitä terveitä soluja. Due to chemotherapy, that is the reason why you have a higher risk for infection. And here you see after CHOP-R, 69% of patients have grade 3-4. That means very severe leukocytopenia. And this happened only in 29% of the patients after Bendamustine rituximab. Eli tässä verrataan näitä, että CHOP-R ja BR eli Bendamustine ja joku muu oli siinä lisänä sitten. Other side effects not seen in the blood, and here it is. Että tuo tilanne on paljon parempi tuo Bendamustine have hair loss after CHOP-R as usual, and no patient has hair loss after Bendamustine. Ja kenelläkään ihmisellä Bendamustine hoidon kohdalla ei ole sitten tätä hiusten lähtöä, toisin kuin tuossa CHOP-R:ssä. Have this neurotoxicity, and only 18 after Bendamustine. Ja vain 18 Bendamustinein jälkeen ja 73 CHOP-R:ssä. Stomatitissa. Tämä on kemoterapian sivuvaikutus. 47% ihmistä koki sitä. Ja PR, tämän Bendamustinen kohdalla vain 16%. Ja sitten ihoon liittyviä tällaisia sivuoireita, niin 23% CHOP-R:n kohdalla. Ja Bendamustinen kohdalla 42%. But by far less infections. What we have seen a little bit more mitä olemme it's never perfect. Ei ole koskaan täydellistä. Joku semmoinen myrkkypitoisuus niin kuin tavallaan ihossa. In the arm of Bendamustine, but this of course is not a very severe side effect. Bendamustinen kohdalla tämä on niin tavallaan tämä arvo, tämä prosenttimäärä korkeampi, mutta tässä ei ole kyseessä mikään kovinkaan paha tämmöinen sivuvaikutus. Ja mikä on sitten reagointi näihin hoitoihin? Not inferior to standard. 91% of the patients responded to the standard, 92.7% to the experimental. Tuossa on kyseessä sitten CHOP-R ja Bendamustinen siihen lisänä, niin niiden vertailu ja tulokset olivat hyvin lähellä toisiaan. The disease or progression-free survival is the most important parameter in that disease. And therefore, of course, we have shown into that result, me olemme osoittaneet nämä tulokset ja tässä oli kyseessä hyvin suuri yllätys. The more easier chemotherapy Bendamustine is by far more effective in terms of tämä kemoterapia, tämä Bendamustine terapia, joka on tavallaan tällaista, ei ole niin rajua hoitoa, niin siinä oli paljon parempi niin kuin tavallaan se kokonaistulos. Of this treatment, which maybe some people in the world call new treatment, but as a German you have to say with this new old treatment, yes? It was 50 years, everybody has forgotten it, and now it is back in the world. Interesting, it made it from Jena, the old East German town, now to the world. It is approved in every part of the world, and this is not such a new modern, fancy, new molecule. It's an old established treatment which just has found its way to the world. Joka vain yhtäkkiä on löytänyt tiensä takaisin maailmaan. The median progression-free survival with Eli tuossa on PR eli Bendamustine ja mikä siinä on sitten lisänä tuo R, mikä kuvaa niin tämän niin kuin henkiin jäämis tai selviämisprogressio yli 3 vuoden ja pidemmällä ajanjaksolla, joka on tavallaan ollut tämmöinen seurantavaihe sitten tämän hoidon jälkeen. So this is a fantastic result. We see something which is better in terms of efficacy. Joka on parempaa tehokkuuden osalta ja jossa on vähemmän myöskin tätä myrkyllistä sillä tavalla, joka tehoaa paremmin ja jossa myöskin on vähemmän näitä sivuvaikutuksia. Tässä on niin kuin fantastista.
we also can show, me voimme myöskin tuoda esille tässä, että tulokset olivat yhdenmukaisia kaikissa näissä aliryhmissä. With Bendamustine was superior to the red curve, the standard, so it's very consistent in all subgroups of the se on study. hyvin yhdenmukaista kaikissa näissä aliryhmissä. Of a German study with a German old compound was immediately accepted by the most important guidelines of the world. Ja suurimmassa osassa maailmaa niin kuin tavallaan otettiin vastaan tämän Saksassa tehdyn tämän tutkimuksen tulos. NCCN guidelines. Every cancer doctor looks to that guidelines on the internet because that is reflecting probably the best elaborated guidelines of the world. It is available for everything from prostate cancer, breast cancer, lung cancer, and also for lymphoma disease. And here you see with category 1, that means the evidence is very high, and that is only being given category 1 if there was a randomized trial, which I just have introduced to you. Ja tässä tapauksessa tähän sovellettiin tällaista satunnaista kokeilua. Rituximab for first-line treatment. That is also a big surprise. So we started a study 10 years ago in Germany. Me aloitettiin tämä tutkimus 10 vuotta sitten Saksassa, eikä meillä ollut siinä vaiheessa mitään tietoakaan siitä, mitä me haluttiin vaan verrata siitä 10 vuotta jälkeen sitten, niin sitä ensimmäisenä ohjenuorana suositellaan Amerikassa. Ja tällä tavalla niin kuin tässä muutetaan tätä paradigmia. The Bendamustine rituximab will be preferred over the current standard, which was CHOP-rituximab. Ja CHOP-rituximab, niin sen sijaan tullaan tätä suosittelemaan sitä Bendamustine ja näiden tutkimusten perusteella. Ja tulosten jatkuvuus, data, joka tuotiin esille Askossa 2012 noissa sessiossa ja sitten tutkimustulokset Lancetissa ja suositeltuna ensimmäisen asteen hoitona NCCN ja ESMO-ohjenuorien mukaan. Ja sitten neljäntenä tuossa uudelleen monitoroituna sitoutumattoman kieroon tekemänä EMAN ja FDA:n alaiseksi. Ja study from the lymphoma disease was selected. Ja ensimmäisen kerran oli ensimmäisen kerran, kun tämä lymfooma-tutkimus valittiin. Always they prefer also to have more the Americans selected in the very honorful plenary session. And here this time it was a German study. Ja tässä tapauksessa yleensä on tavallaan suosittu vähän kotimaista, eli näitä amerikkalaisia tutkimuksia. Tällä kertaa sitten ensimmäistä kertaa nämä saksalaiset tutkimukset otettiin tässä esille tuolla Askon 2012 tuossa tilaisuudessa. The very first is New England Journal, the second is The Lancet. It has a huge distribution around the world. Ja Lancet, niin sitä jaetaan hyvin suuresti ympäri maailmaa. It will now be published within the next 2-3 weeks or so, so it's in press in The Lancet. And as I told you, it is recommended as first line in the guidelines from the Americans, and also here ja myöskin NCCN ja ESMO, nämä ohjenuorat suosittelevat sitä ensimmäisen asteen hoitona. In the end, maybe we also will change the registration status of the authorities. Viranomaisten rekisteröintitilan maissa. Ja saattaa olla, että tämä asia on vähän monimutkaisempi. Jos sinä haluat, että viranomaiset hyväksyvät, niin sinun tulee alistaa tuo tutkimus. Ja sinun täytyy mennä viranomaisten eteen ja sanoa, heille esitellä tämä asia, sanoa, että me haluamme tehdä tätä ja miten me haluamme tehdä tätä ja tällä tavalla me haluamme rekisteröidä tätä lääkitystä yleiseen käyttöön. Ja tätä tutkimusta ei tehty tällä tavalla, vaan se oli tavallaan kokeilu, jonka nämä tutkijat laittoivat alulle. Ja me halusimme parantaa tätä hoitoa ilman muuta, että farmaseutit
farmaseuttinen teollisuus olisi siinä tukena, vaan tällä tavalla saataisiin aikaan optimaalinen tällainen hoito potilaille, joten se tekee asioista vähän monimutkaisia. Mutta me olemme aivan vakuuttuneita, että jokainen haluaa käyttää tätä hoitoa. Ja nyt täytyy eri maiden tavalla ne viranomaiset saada vakuutuksi tästä asiasta niin, että ehkä se tulisi myöskin virallisella tavalla hyväksytyksi. Ja tämä alustetaan EMAan ja FDAan, alistetaan niille tasataan niiden alaisiksi. Ja tässäkin yhteenvetona, mitä tämä tarkoittaa? 5 vuoden niin tavallaan, kun kyseessä on tällainen elinjäämisaika. Potilaan kohdalta se antaa enemmän vuosia olla vapaa näistä hoidoista, että kyetä elämään normaali elämää kotona yli 3 vuotta pidempään verrattuna tämänhetkiseen standardihoitoon, tuntemaan olonsa paremmaksi ja näyttämään paremmalta. Ja lääkärin kohdalta uuden tehokkaan mahdollisuuden laajempaan tällaiseen potilaspopulaatioon ja enemmän aikaa käytettäväksi toisten potilaiden hyväksi.